kilven, Donkey Kong osui mua selkään pyörän ympäri ja taju meni ja sit se mun ampuma kilpi tuli mua naamaan. Miten tuo muka hyppäs mun eteen toi tuolta, vaikka se törmäs, mä törmäsin. Oh. Niin silleen vauhti pysähtynyt tuolla mega mörssärillä. Mega mörssä. No se on toi Donkey Kong. Uusi käsite. Miten se sinne meni? No, mä luulen, että siinä on oikkari. Niin se, no ei ihan oo. Ohita tota ne muut, niin päästään tästä kentästä. Tää oli musta, että se huono kenttä.